kohtaa, kun hän todella Häkkinen yrittää Kulhärissä ohi. Toinen asia on se, että onko Villeneuvillä riittävästi polttoa. Häkkinen paina ja toiseksi! Hyvä! Häkkinen toiseksi! Loistavaa! Hyvä Suomi! Se voittoon ei ole enää pitkä matka. Jos on pieni mahdollisuus, että Häkkinen nousee sittenkin tämä kilpailu voittajaksi, jos Villeneuve sen sallii. Ero on 2,5 sekuntia. Näin olemme Häkkisen autossa ja hän ei pääse fysikella noitse. Ei pääse! Ei muuta kuin... Tuossa olisi ollut tuo paikka. No se on, vielä se tulee. Siinä se tulee! Hyvä, Häkkinen on ohi! Ja nyt Villeneuve! Kuorosta kierrosta urkoukin. Tuleeko se voitto sittenkin Suomeen, että Häkkinen voittaa ja Villeneuve on toisena? Mika! Nyt kaikki peliin! 1,7 sekuntia on ero. Nyt se on. Takaa suora. Mennään toiseksi viimeistä kertaa. Nyt tulee, mutta tämä on viimeinen kierros. Tämä on viimeinen kierros ja sen on onnistuttava nyt. Oi mieletöntä, tuleeko se paina, sieltä? Paina. Takaa suoraan nyt, Mika! Mika! Häkkinen voittaa! Ai mieletöntä! Tämä Mika! Se on siinä! Sieltä se tulee! Ja kuulet ohi! Tätä ei kukaan meiltä vie pois. Ei koskaan. Se on saatu. Ja viety historian saman tien. Hyvä Mika! 185,2 on voittajan keskituntinopeus. Ei muuta kuin voittaa. Nyt se tuli.